Porukka varmaan pystyykin jo vähän arvailemaan, että mikä heitto mulla on tässä ykkösenä listalla. Nimittäin ikonisin heitto ikonisimmalta pelaajalta koko NBA:n historiassa. Utah Jazz vastaan Chicago Bulls. Utah johti Game 6 ihan pelin loppuvaiheilla yhdellä pisteellä. Pelaaja nimeltä Michael Jeffrey Jordan osoitti tässä hetkessä, miksi se on paras pelaaja ikinä. Eka se otti Karl Maloneilta, joka on postissa, steelin. Tuo pallon rauhallisesti ylös, heittää patentti Michael Jordan crossoverin ehkä vähän faulas tönäsemällä. Voitte itse päättää siitä, I don't know, tuomari ei ainakaan viheltänyt. Ja sit Mike otti maailman ikonisimman heiton ikinä. The Shot. Miettikää nytte, jos ihminen sanoo The Shot ja tiedetään mistä heitosta puhutaan, niin kyllä se on maailman legendaarisin heitto ikinä. Ja tällä ikonisella heitolla Michael Jordan voitti mestaruuden. Tää oli the game winner. Ja ei vaan mestaruutta, vaan kolmannen mestaruuden putkeen ja kuudennen yhteensä. Ihan käsittämätöntä. Mun mielestä se on aika selvä, miksi tää heitto on mun listalla ykkösenä. Tää yksi heitto toi Bullsille niiden kuudennen mestaruuden ikinä. Mikelle sen kuudennen mestaruuden. Ja lisäksi Mikelle sen toisen threepeatin. Tää yksi heitto kuvasti niin paljon tätä legendaarista pelaajaa. Molemmissa päissä. Ensi uskomaton stiili ja sit dominoiva oma move. Ehkä pieni foul siihen. Ja The Shot. Tää voidaan muistaa Michael Jordanin vikana heittona ikinä, koska tämän jälkeen se jäi eläkkeelle ja Washingtonistahan me ei kukaan puhuta. Sitä ei tapahtunut. Tää oli mulle selkeä ykkönen. The Shot, Michael Jordan. Greatest player of all time with the greatest shot of all time. Mitä mieltä sä oot? Mitäs tykkäsit mun listasta? Puuttuuks täältä jotain? Oliks väärässä järjestyksessä? Tuu kommentoimaan mielipiteet ja muutenkin juttelee tuolla kommenteissa. Tässä vaiheessa hei, kiitos paljon, että tsekkasit mun videon. Paina tykkäysnappia ja tilaa mun kanava, niin saat kaikki nämä videot just silloin, kun ne tulee.